mä onkin se rikos. Se rikostaa. Se rikokset. Se elämäni on salainen. Se syytteessäni. Se mielessäni vaan se rahassani. Se pää kiinni. Se varastan. Se kaupan. Se pankia rosvotaan. Rasvoskin. Se on lonkin. Se pää kiinni. Se lähenäkin. Se on rikos. Se elämässäni on. Se paha poika. Se on se kiinni. Se päähänkin isken. Se rooselit elämään. Se elämälle se rikos. Se tiimille se rikostiimille. Se olemenkin. Se ollaankin. Se lähenäkin. Se on vaarainen. Se väkivalta. Se väkivaltaissani on. Se vaarainen. Se taistelit. Se elämässäni on. Se tärkeitä. Se osaakin. Se lyömään. Se tampioihin. Se aivoihin. Ja selkeän. Se mä oon se paha poika. Se vaarainenkin. Se raiskaamaan naisia. Se naisissani. Se paukkaa mukiin. Se osaakin tämä on se suomi hip-hopin. Se ämmät, se kove. Se piippaamaan. Se kova laiskuun. Se vaarainenkin se pouhuu pahat. Pahat, se tulla paha. Se syyten. Se rikos, se rikoksen. Se elämässäni on. Se kärkipäähän. Se piskaamaan, se tiskaamaan. Se osaa, se valainen. Se potin. Se pahat. Se tulla vaan. Se tämä on. Se pikkaassani. Se paha. Se elämäkin on. Se tärkeitä vaan. Se kaustrit. Se mafiat. Se alabaimaa. Se tämä on. Se rikosliikaan. Se liikaan. Se syömään. Se juomaan. Se paulikin. Se yökerhoon. Se valainenkin. Se pidetään. Se iso reetut. Se päähänkin. Se osumaan. Se pahat. Se tullaan. Se tuluissa. Se on kurit. Se pahista. Se näitä pahista. Se kanstelit. Se pahat. Se syyteen. Se oikeuteen. Se vaaraankin. Se raiskaamaan. Se kanstelit. Se tämä on. Se on se mun somehopin. Se molemmin. Se ei ole viisuus. Se piipitän. Se päähänkin. Se rennuja. Se pakkia. Se sastivähän. Se pahat. Se tullakin. Se rikos.